cuore. Topi. E non l'icone. Oh, tässä oli hurjastelu versio tästä. Hei, mikä tämä on tuolla? Vilkkuu jännittävä. Mikäs mä oon? Tässä on Someroi jäähalli. Täällä pelataan Sopan pelejä. Sopa voi. Hei, siellä on ihminen! Sopan pelissä on ihminen! Siellä on ykkönen! Jatketaan videota. Tässä on yleinen liikennehidaste. Sitten on piippu. Nyt tää on niinku jännittävin kohta tässä koko hommas. Mun pitäis pitää käsi vakaana. Voidaan mennä ympyrä 2 kertaa. Muistaa. Juho, 2 kertaa 3. Noniin. 2 kertaa 3. On 6. Se ei auto. Mut ei ollu mauto. En mä kehtä kuvata autoa, kun ne ei mietti mitä mä teen. Ne auku tuli nyt sensuurimeen tässä vaiheessa vai? Mua pissottaa! Eikö mä sano se videolle? Mä en voi olla neljä toinen tätä. Voinko ääni laitoa jotain pois jatkossa? Someron SSO! Emme tunne autoa, mutta kuvaamme häntä. Didim! Didim, didim. Sitten seuraavaksi tunnetuin paikka Roppilan Grove. Tää on usea kantapaikka monelle. Sitten on Maija Kataisen kioski. On autokioski. Ja Laura Kalinin kauppa. Laura Kalinin kauppa, Mulderin kauppa. Hei Skali. Meidän jo se Mulderi. Ja mikäs auto sieltä kurvasi eteen törkeästi? Törkeästi. Kuka toi on? Meiltä se luulee, että on taas... Se... En mä tunne näitä autoja, ne vaan katsoo. Miksi ei voisi olla kylkkyjä, koska ne tunnettaisi jotain? Mut kohta tulee yleinen nähtävyys. Kortitta ajaja. Viipke! Viipke! Hei, nyt on jotain teenagereja, kuvataan niitä vähän paremmin, niin onko toi niinku Natalia Norby-tyyli? On. Ei se vähän katto. Sitten tekstaili kuuluu tosiaan tällä viikolla. Kenenköhän peräs me mahdetaan? Someron uusin nähtävyys, Keila Hallens. Kyllä, siellä Leena Virtanen oli tänne. Oli, ja olisi pitänyt kuvata sillä. Tuossa on Antsun kioski tuon Osuuspankin jälkeen. Mun lempimakkara. Siellä on joku taas läskeilemässä. Makkaraperunat. Tilannut taas ja niin. Täällä on kyllä kauhean kylmä täällä autossa. Kylmä? Täällä ei oo kylmä, se on koko päivän hirveen kylmä. Niin mä oon kyllä, mä oon varmaan kylmä. Onko sä villakäs? Onko se vaihdevuoden? Ei, silloin on kuuma. Jos on vaihdevuoden. Varataan sentterin asiakkaita ettei jää päälle. Perkele! Perkele! Jarru tai jarru tai... Eikö mennä? Eikö ne oo Mikku ja Anneli, ne hyökkää kyytiin? Ei onne. Onks ne? Se on Tuoppinen sisko! Miku ja Tuoppinen sisko! Onks se juttu vai? Ei se ollu Miku. Ajetaanko Someron seurahuoneen? No oispa Kempe pihalla. Eiku Jempe. Onks se Jempe vai Kempe? No se on vähän kaikki. Jameen sitten. Kuvataan vähän aikaa pelkästään Juho. Pelti kiinni olevia Juhoja. Tässä kuvaamme kuskiamme Juho Kärkkäistä. Miksi ei sulla mitään kuvausvaloa tässä? On tässä joku valo. No ei se oo päällä. Mä oon tässä saakoon sen päällä. Nyt mä tiedän mitä mennään seuraavaksi kattoo. Missä mennessä tää kuuluu lopettaa? Mä periaatteessa pitäis lopettaa tuo, mutta mua inhottaa kun tää Someron kirkko ei näe. Okei, lopetetaan se nyt. Eiku mitään, pitää katsoa. Kirkko nähdään vielä. Tää kirkko on kestänyt jo 3 minuuttia. Kaljat! Kaljat! Tää meidän oi nyt mennään nätisti lintassa. Mulla alkaa käsi vähän väsyy jo. Aja kovempaa, Juhi. Aja kovaa, Juhi, nyt vaan. Mulla on pelottaa. Mutta oikeesti Juhon kyydissä ei ikinä pelota. Ai kai. Mä osaan tähän hommaan. Juhon Jaki ottanut tänään keittoon. Jake! Niin. No kun se oli niitten pahistenkaan. Ei. Mä oon aina niitten kanssa. Ne pitää jakeesti hyvää huolta, mutta eihän ne jakekaverit... Itse mä voin odottaa ne jokeen. Mä oon kyllä samaa mieltä, että mä voisin kans. Voitaisko me juttaa yhteisvalta just johon pikkuvelille jakeen? Joo, hei, mä tiedän ketä toinenkin odottuidaan. Miika Takilla. Ei kun Kari Takilla siis, se oli se pöppi. Okei, okay. Voidaanko me entäs Timi... Entäs kireilee se pöi poikki. No mut sit Timi Tamminen ei varmaan käy ihan. Ei Timi Tammis, otetaan vaan Kari Takilla ja toi Sirkolla jake. On vaara. Siinä se nyt sitten on. Tuli sitä adoptiosuunnitelma videolle. Oi, ei se vetti. Tätä sanoitte Kari Takilla, lopetetaanko?